Niin kuin edellisessä osassa lupailin, tutkitaan tällä kertaa moottorin kuntoa. Jäähdytin on täysin kuiva. Myöhemmin havaitsin, että alavesiletku on irti, joka selittänee tämän. Moottoriöljy on öljyn väristä, ei vettä seassa. Ja myös vaihteistoöljy on oikean väristä. Seuraavaksi ajattelin tarkistaa sytytystulpat, joka hommana pikkulohko moparissa valupakosarjoilla on erittäinkin helppo. Kuskin puolen sytytystulpissa ei ole ruostetta, eli vaikuttaisi, ettei ainakaan kuskin puolen sylintereihin ole säilytyksen aikana päässyt vettä tai ylimääräistä kosteutta. Sylintereihin on hyvä tässä vaiheessa myös suihkauttaa hieman liukastetta. Ja sama homma apukuskin puolella, eli tulpat irti ja liukastetta sylintereihin. Ja myöskään apukuskin puolella ei sytytystulpista löydy ruostetta, eli kaikki näyttää olevan kunnossa. Ja sitten päästään itse asiaan, eli kokeilemaan, pyöriikö moottori. Jäähdyttäjän tuuletin siipi on varustettu vapaakytkimellä, joten siitä ei päästä moottoria pyörittämään. Sen sijaan 32 millin hylsyllä päästään kampiakselin päästä kyseistä toimenpidettä yrittämään. Ja pyöriihän se. Moottoria on hyvä pyörittää muutama kierros ja samalla kuunnella, jos kuuluu ylimääräisiä ääniä.
Tällä kertaa niitä ei kuulunut. Sitten onkin aika kiinnittää akku. Plussakaapelin akkukenkä oli saanut osakseen kovaa kohtelua jossain vaiheessa ja oli 2 osassa. Suuren maailman tyyliin korjaamme sen tietenkin lukkopiihdeillä. Terekille terveisiä. Sitten päästäänkin pyörittämään moottoria startilla, sikäli kun starttimoottori toimii. Ja sehän pyörii oikein hienosti. Sitten onkin aika laittaa sytytystulpat takaisin paikoilleen. Otetaanpa seuraavaksi ilmanputsari pois tieltä. Ja irrotetaan bensaletku kaasuttimesta. Laitetaan bensaletkun päähän tyhjä pullo, johon saadaan talteen bensa, jos sellaista tankissa vielä on, ja mikäli bensapumppu sattuisi toimimaan. Kytketään yhteen sytytystulpan johtoon irtotulppa ja katsotaan, jos saadaan siihen kipinää.
ei tule kipinää. Tässä vaiheessa huomaan Puolan etuvastuksen olevan jossain muualla kuin omalla paikallaan. Ja virranjakajan kannen alumiininastojen murenevan niitä kevyesti ruuvimeisselillä rapsuttaessa. Etuvastuksen ohituksen jälkeen kipinä tuli ainakin kärjille asti. Käynnistysyritykset siis loppuivat tällä erää tähän. Kauppalistalle laitettiin etuvastus, virranjakajan kansi, kondensaattori, tulpanjohdot ja jakajan kärjet. Ilma alkoi myös kylmenemään ja kuvaaminen pikkupakkasessa alkoi puhelimella olevaan haasteellista. Ennen auton liikuttelua asennettiin apukuskin puolelle etujousitukseen korotussarja. Korotussarja oli tällä kerralla mäntyä. Seuraavana aamuna talvi olikin jo saapunut. Perheeni ystävällisellä avustuksella sain auton siirrettyä pihalta talliin. Talli ei ole suuren suuri, mutta kuitenkin lämmin. Ja tällä vinssillä olisi tarkoitus seuraavaksi auto kiskoa sisälle.
Auto saatiin lopulta talliin ja vaikka yksi pyörä pyörikin herkästi, 3 muuta tuntui antavan sen verran vastusta, että yksi hinausköysikin meni kiskoessa poikki. Tilannetta ei myöskään helpottanut se, että huonoiten ilmaa pitävää rengasta joutui täyttämään noin 1,5 minuutin välein. Seuraavassa osassa näemme, miten auton historiaan liittyvät Joensuu ja Eppu Normaali.